Mi esposa Ash. Ahí va, ahí va. Homma tapahtuu. Joo, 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 joo. Mulla on vielä aika autiot, että oppaisi oikein kotiutumaan ilmeisesti. Viimeinen kirjautuminen koneelle. No, muistin. Sinne vaan. Turha paperi tuonne roskille. Tässä se näkyy sitten. No niin. Tuolla se jotenkin tuolla otsikossa. Joo joo. Pomo käski kuolla. Otappa siitä reilu palan. Reilu palan, otetaanko kulta palaa? Kiitos, kiitos. Tuo ne vaan Teemu. Sitä vankkaa näyttää. Sitten kun puhutaan itse varjosta, niin silloin kun olisi pitkä pärnä pohjat, niin veti muutaman kerran sanomalla. Se oli kyllä niin tosissaan vielä. Täällä on Teemun. Tässä on tämä. No niin. Kiitos. Kiitos. Se on siinä.